Morning everyone, my name is Harini, studying in second class. Today I am saying 1 to 7 table. 1 1 ja 1, 1 2 ja 2, 1 3 ja 3, 1 4 ja 4, 1 5 ja 5, 1 6 ja 6, 1 7 ja 7, 1 8 ja 8, 1 9 ja 9, 1 10 ja 10, 2 1 ja 2, 2 2 ja 4, 2 3 ja 6, 2 4 ja 8, 2 5 ja 10, 2 6 ja 12, 2 7 ja 14, 2 8 ja 16, 2 9 ja 18, 2 10 ja 20, 3 1 ja 3, 3 2 ja 6, 3 3 ja 9, 3 4 ja 12, 3 5 ja 15, 3 6 ja 18, 3 7 ja 21, 3 8 ja 24, 3 9 ja 27, 3 10 ja 30, 4 1 ja 4, 4 2 ja 8, 4 3 ja 12, 4 4 ja 16, 4 5 ja 20, 4 6 ja 24, 4 7 ja 28, 4 8 ja 32, 4 9 ja 36, 4 10 ja 40, 5 1 ja 5, 5 2 ja 10, 5 3 ja 15, 5 4 ja 20, 5 5 ja 25, 5 6 ja 30, 5 7 ja 35, 5 8 ja 40, 5 9 ja 45, 5 10 ja 50, 6 1 ja 6, 6 2 ja 12, 6 3 ja 18, 6 4 ja 24, 6 5 ja 30, 6 6 ja 36, 6 7 ja 42, 6 8 ja 48, 6 9 ja 54, 6 10 ja 6, 7 1 ja 7, 7 2 ja 14, 7 3 ja 21, 7 4 ja 28, 7 5 ja 35, 7 6 ja 42, 7 7 ja 49, 7 8 ja 56, 7 9 ja 63, 7 10 ja 70.